Noin, nyt kun asia on sitten huollettu, niin se on syytä laittaa kasaan. Eli lähdetään siitä, että nyt tässä M2-mallissa ensinnäkin viritetään tuo vasara. Ja sitten samalla lailla silloin, kun purettaessa painettiin tätä lukonvapautin nappia, joka on siis yhtä lailla tuon patruunanpidätin levyn nappi, niin painetaan siitä, että se patruunanpidätin levy menee tuonne runkoon vasten. Sitten työnnetään tuo valkaisukoneisto paikoillensa. Katsotaan tuo reikä, josta tuo sokan on tarkoitus kulkea, että se on niinku kohillansa. Painetaan sokka sinne ja tässä kohtaa koitetaan, että nämä cut-off-levy ja tämä lukonvapautin nappi toimii ristiin. Niiden pitää toimia ristiin. Jos ei jostain syystä toimi, niin uudestaan laukaisukoneisto irti ja sitten uudelleen paikoilleen. Sitten otetaan lukon runko-osa käteen. Laitetaan inerttiajousi paikoilleen. Sitten pistetään lukon sulkukappale. Sitten tässä lukon sulkukappaleen pidätin osassa on tuommoinen pienen pieni merkki, viiva, joka kertoo siitä, että kun se viiva on tämän lukon runko-osan suuntaisesti, eli näin, niin tiedetään, että se reikä, jonka läpi tämän nallipiikin on tarkoitus kulkea, niin se on nyt niin päin, että se voi tämä nallipiikki niin kuin sieltä ylipäätänsä mennä. Sitten nallipiikki paikoilleen. Ja sen pidätin sokka. Nyt on lukko kasassa. Sitten pujotetaan tuo lukko tuonne lukkorunkoon. Laitetaan piritin tappi. Sitten tässä kohtaa on hyvä laittaa tämä etutukki paikoilleen. Ja tässä tuonne etuosaan. Laitetaan piippu. Ja kiristetään tuo etutukin tulppa.